No niin, tervehdys. Tervehdys kaikille ja tosiaan tervetuloa Tampereelle. Mä oon Luosmalan Marika, vastaava asiakasohjaaja. Ja sitten olin tuossa IETO-kärkihanke ikäneuvossa projektisuunnittelijana mukana ja siinä tätä CGA-mallia kehitettiin. Eli niiltä tiimoilta olen täällä puhumassa hetken päästä. Minä olen Riikka Männikkö, lähihoitajana Pohjois-Hervannan kotihoidossa. Ja mua pyydettiin tuleen antaan tänne vähän semmoista lähihoitajan näkökulmaa, kuinka CGA toimii tuo käytännössä. Ja minun, kuuluuko tämä sinne? Kuuluu. Joo, minun nimeni on Lauri Seenelä ja olen kehittäjä ylilääkärinä IKin puolella asumispalveluissa ja sitten kotihoidossa ja psykososiaalisen tuen linjalla myös sitten asumispalveluiden kehittäjä ylilääkärinä. Ja minä sain nyt tässä sitten alkuun tehtäväkseni koittaa teille perustella, että miksi tällainen CGA, moniammatillinen geriatrinen arviointi, voisi toimia myös kotihoidossa ja olla sellainen metodi, jota kannattaa käyttää. Mulla on tässä Jaakon ja Esan esityksistä pääosa näistä dioista, että kiitos vaan heille lainasta. Jos olette Jaakkoa tai Esaa kuullut, niin tämä on sitten teille kertausta. Miksi iäkkäillä pitäisi miettiä erilaisten useiden sairauksien hoitoa? Johtuu varmaan siitä, että juuri iäkkäillä näitä sairauksia on eniten. 50-vuotiaista eli kaltaisistani keski-ikäisistä ihmisistä, niin yli puolella ei ole kroonisia sairauksia. Sitten kun mennään sinne 80 vuoden paikkeille, niin puolella on 3 tai enemmän pitkäaikaissairautta. Ja mitä pidemmälle eletään, niin sitä useampia päällekkäisiä, kroonisia, pitkäaikaisia sairauksia henkilöille tulee. Ja sairaudet johtavat usein monenlaisiin murheisiin tässä ikäryhmässä. Semmoinen geriatrin unelma on potilas, joka tulee sanomaan, että heidän verenpaineensa on koholla ja se on ainoa sairaus. Valitettavasti näitä harvoin näkyy, vaan usein siellä on monia sairauksia, sydämen vajaatoimintaa, joka estää liikkumista, henkilö vähentää liikkumista, laihtuu, alkaa pikkuhiljaa vetäytyä sosiaalisista suhteista, saa sairaudesta lisää oireita, kun kunto laskee, jää mökkiinsä sisälle, masentuu ja syöksy sinne toimintakyvyn laskuun on valmis. Ja tämä on hyvin tyypillistä iäkkäille, että vaikka me yksi yksittäinen asia huomioitaisiin, niin se ei riitä sitä syöksyä, joka alkaa jostain yhdestä asiasta lopettamaan, vaan tarvitaan moninaisia toimia. On kiinnitettävä huomio siihen, että sairaudet tulevat asiallisesti hoidettua ja tutkittua. Se on tietysti lähtökohta, että voidaan jotain tehdä. Pitää huolehtia siitä, että henkilön toimintakyky säilyy, vaikka siellä on näitä sairauksia ja muita tekijöitä. Ja sitten meillä on näitä geriatrisia oireyhtymiä, sellaisia tiloja, jotka eivät ole suoranaisesti kaikki sairauksia, mutta johtavat siihen, että henkilö ei pärjää itsenäisesti arkielämässä. Ja siellä on monia sellaisia tiloja, jotka pitäisi hoitaa ja huomioida, jotka usein jää huomioimatta. Tässä on tämmöisestä hollantilaisesta tutkimuksesta, joka hyvin valottaa sitä, että mitä semmoinen normaali meidän toimintamalli saa aikaan, jossa keskitytään sen yhden asian hoitoon. Hollantilaiset tutki iäkkäitä ihmisiä, että kuinka monta geriatrista oireyhtymää iäkkäillä ihmisillä oli, jotka olivat siis kotihoidon piirissä jo etukäteen. Ja voisi kuvitella, että siellä on aika seulottu ihmisryhmä, mutta aikaisemmin näistä lukuisista geriatrisista oireyhtymistä oli tunnistettu vain yksi keskimäärin, vaikka siellä oli niitä 8 näistä 32, mitä tutkijat sitten luokitteli geriatrisiksi oireyhtymiksi, jotka näkyy siinä. Ja niin kuin huomaatte, niin ei ole itsestään selvää, vaikka me tietysti kokeneena työntekijöinä helposti ajatellaan niin, että kyllähän mä
tunnistan kaikki, että nenän päästä jo näkyy, mitä tuolla ihmisellä on. Niin tutkimuksien mukaan näin ei ole. Et meille jää iso osa semmoisia henkilön toimintakykyä ja elämänlaatua heikentäviä tekijöitä huomioimatta, jos me ei niitä tekijöitä etsitä. Tässä on Esandia tämmöisestä ensiapuun tulevasta, vatsakipujen takia tulevasta ihmisestä, ja se aika hyvin valottaa sitä, että se oire, millä ihminen tulee meidän eteemme, voi olla se jäävuoren huippu vaan siitä, että mitä kaikkea siellä taustalla on. Ja useinhan tämä on semmoinen päivystäjän painajaisuni, että kun tulee vatsakipuinen iäkäs, ja jos se ratkaistaan se vatsakipu, niin potilas onkin 2 päivän päästä uudestaan. Tai kotihoidossa, jos kiinnitetään vain yhteen asiaan huomiota, niin semmoinen pyöröovisyndrooma syntyy. Sen takia, että siellä on leekio muita syitä, jotka johtavat siihen tilanteeseen, miksi se henkilö hakeutuu hoitoon. No tässä on jo tämmöinen varsinainen kokoelma kaikkia murheita, mutta niin kuin tiedetään, niin kotihoidossa on tällä hetkellä se varsin sairas iäkkäiden osa, että käytännössähän se on niin, että 80-90% riippuen ikäryhmästä niin pärjää ilman minkäänlaista meidän toimia, mutta sitten ne, jotka tulee kotihoidon piiriin tai sitten myöhemmin asumispalveluihin, edustavat sitä kaikkein sairainta ryhmää, jolla sitten on näitä merkittäviä murheita. No, siinä koitin perustella, miksi olisi syytä panostaa iäkkäiden henkilöiden tutkimiseen niin, että sieltä löytyisi ne asiat, millekä jotain voidaan tehdä. Meillä on erilaisia lähtökohtia, miksi pitäisi asioita selvittää. Vanhuspalvelulaissa nerokkaasti sanotaan, että selvittäminen on aloitettava viivyttämättä, jos naapuri niin vaatii tai kuka tahansa, että pitäisi selvittää, että jos iäkkään henkilön toimintakyky tai terveydentila on merkittävästi laskenut. Ja pitäisi käyttää sitten vielä luotettavia välineitä, kun arvioidaan fyysistä, kognitiivista, psyykkistä ja sosiaalista toimintakykyä. Mitä ne sitten ne luotettavat välineet on, niin sitä ei lakiteksti määritä, eikä varmaan kukaan mukaan oikein tiedä. Mutta että kyllähän meillä on semmoisia yleisesti hyväksyttäviä mittareita ja toimintamalleja, joilla me pystytään monia näitä asioita selvittämään. No sitten itse aiheeseen. Mä vilkuulin vähän kelloa, etten ylitä kauheasti aikaa. Niin. Pääosa CGA:sta, eli tästä tämä kirjainlyhennelmää ei pitäisi varmaan käyttää, koska se johtaa äkkiä semmoiseen käsitykseen, että kyse on jonkinlaisesta KGB:n tai FBI:n tai FSB:n kaltaisesta ilmiöstä, että täytyy vihkiytyä ja suorittaa joku tutkinto, että voi perehtyä tähän. Mutta käytän sitä nyt, kun en parempaakaan osaa. Kyse on siis semmoisesta toimintamallista, josta pyritään näitä äsken esittämiäni asioita kaikilta etsimään ja löytämään ja hoitamaan. Ei niin, että tehdään sitä sattumanvaraisesti jollekin, vaan niin, että kaikille niille, jotka on meidän organisaatio hoidossa, niin tehdään sen saman protokollan mukaan riittävät tutkimukset. Mitataan, määritetään, hoidetaan. Kaikki, mikä on hoidettavissa. Pyritään siihen, että henkilön toimintakyky ja elämänlaatu olisi mahdollisimman hyvää. On se tietysti hienoa, että saadaan verenpainearvot hoidettua ja saadaan diabetesarvot ja kaikki muutkin sairaudet niin hyvin hoidettu, ja se on tietysti se peruslähtökohta, että eihän se, että henkilö tukehtuu sydämen vajaa toimintaan, niin tehdään me mitä tahansa muuta, niin eihän sitä elämänlaatua ole. Mutta se, että niiden yli tehdään vielä niin, että henkilöllä olisi mahdollisimman hyvä olla. No tässä on kertauksena siitä, mutta siellä tulee paljon muutakin kuin tämmöistä lääkärien höpinää, eli sinne tulee fysioterapeuttien arvio, toimintaterapeuttien, hoitajat arvioivat niin
tässä tulee kohta, että mitä kaikkea tehdään. Ja se on systemaattista ja moniammatillista se arviointi. Ei sattumanvaraista, ei ketä huvittaa. Niin kuin meillä kävi juuri taloyhtiössä remonttimies, putkimies, ja ei ollut tehnyt jotain hommaa, mikä kuuluu sopimukseen, kun se on niin hankalaa. Mun käsittääkseni me oltiin kyllä ostettu hankalatkin toimenpiteet, mutta että tästä nyt keskustellaan. Mutta ihan samahan se on meillä kaikilla töissä, että täytyy tehdä niitäkin asioita, jotka ei aina huvittaisi. No sitten kun tutkijoilta kysyttiin, että kuinka tämmöinen tapa nyt voisi toimia, niin tässä on niitä, mitä he nosti esiin. Erikoistuneet ammattilaiset, eli kukin tekee, niin kuin myöhemmissä esityksissä tulee ilmi, sen mitä osaa ja tuo sen osaamisensa muiden käyttöön. On tapaamiset, jossa yhdessä tavataan ja mietitään, ja potilas on kaiken keskiössä. Ei mitään ohi sen ihmisen, vaan hän asettaa ne tavoitteet ja toimeet, mitä hänen kanssaan tehdään. No, kaikkia me ei tietysti voida kuuhun, me ei saada ketään lähtemään, mutta hyvä alku on sekin, jos vaikka kuuhun matkalla käy lähikaupassa. Asetetaan tämmöisiä pienempiä tavoitteita, sen kaltaisia mitä on. Kuntouttava toimintasuunnitelma ja sitten katsotaan mitä tehdään. Se mitä näissä tutkimuksissa on mitattu on se, että säilyykö kotona olevat hengissä, joutuuko ne johonkin ympärivuorokautiseen palveluun, missä ajassa verrattuna. Ja kuinka he kuolee, miten riippuvuus, ja tässä nyt on näitä, mitä kaikkia mitataan, mutta mennään vähän reippaasti. Näitä potilaita, mitä tässä Cochrane-katsauksessa oli, niin oli todella paljon, että tämä on sillä tapaa aika relevanttia tutkimusdataa. Niissä kaikissa tutkimuksissa, mä en tiedä näkyykö tämä sinne, mutta ei silloin väliä, äsken jo käytiin läpi, mutta katsottiin, että minkälaiset asiat toteutu näissä tutkimuksissa. Ja ne oli käytännössä ne, mitkä tässä oikeassa pystysarakkeissa näkyy. Eli siellä oli tämä arviointi, joka tehtiin kaikille. Siellä oli tämä multidisciplinaari team meetings, eli ne tiimikokoukset, jossa tavattiin. Sitten oli päämäärän asettamista, oli työkaluja, millä tehtiin. Sitten oli geriatri tai konsultanttigeriatri ja ammattitaitoiset trained nurse, taitaa olla meidän sairaanhoitaja, vastaavaa fysioterapeutti, toimintaterapeutti ja sitten tarvittaessa oli muita. Eli varsin laaja porukka oli siellä. Ja tässä on nyt niitä samoja asioita, että se mitä nämä tutkijat raportoivat, että mitä tämmöiseen metodiin tarvitaan, oli se, että joku johti sitä prosessia, joku kertoi mitä tehdään. Ja kyllä se ehkä se meidänkin kokemus on se, että täytyy olla sekä ylätason että keskitason että sitten sen tiimitason johtaja. Ja sitten täytyy olla vielä sille yksittäiselle potilaalle joku, joka vastaa siitä toiminnasta. Niin sitten nämä hommat sujuu. Sitten strukturoitu tapa tehdä sitä, strukturoidut arviointimetodit, ja lähes kaikki pitää näitä tiimitapaamisia semmoisina, joita ei voi ohittaa. Siinä ne varmaan kaikista tärkeimmät asiat on, mitä kirjallisuus nostaa esiin. Ja mitä sitten oli mahdollista saavuttaa, oli se näissä tutkimuksissa, että siitä populasta, joka joutui sairaalaan, nyt ei ole siis kotihoidon pelkästään arviointia, vaan niistä populaista, jotka joutuivat sairaalaan, niin suurempi osa eli 3-12 kuukauden jälkeen kotona kuin se porukka, joka oli joutunut sairaalaan eikä ollut tehty geriatrista arvioa. Mortaliteetissa ei ollut mitään eroa. Sitten siirtyminen hoitokotiin, riskisuhde 0,8, eli siirryttiin myöhemmin tai vähemmän tässä seuranta-ajassa seuraavalle palveluportaalle. Riippuvuudessa ei eroa, kognitiivisessa funktiossa eri tutkimuksissa saatiin aika lailla erilaisia tutkimustuloksia. Mutta yhteenvetona tuloksista on se, että kotiutuu nopeammin, pysyy kotona pitempään, henki lähtee silloin kun on lähteekseen tehdään tai ei. Toimintakyky ehkä säilyy parempana, kognitio ehkä säilyy parempana. Ja kaikista
parhaiten tämä toimii, kun tämä tehdään kunnolla, niin että kaikki ammattiryhmät osallistuvat tähän. Sitten tutkijat näissä tutkimuksissa miettivät, että koska tämmöisiä voisi tehdä, ja tässä on nyt klimpitetty iso osa näitä tutkimuksia, niin silloin kun on akuutti sairaus, joka ei ole huonontanut toimintakykyä, voitaisiin tehdä. Mitä iäkkäämpi, sitä parempi tutkimustulos. Jos raihdaannutaan nopeasti ennen kuntoutukseen menoa, ennen pitkäaikaiseen hoitoon menoa, onko se sitten järkevä kohta enää askarrella näitä, en tiedä. Sitten kun ennen kuin on jotain isoja temppuja, ennen kuin lonkka leikataan, pitäisi tehdä. Tai sitten tämmöisen kotihoitojakson, niin mistä me tänään puhutaan, niin sen yhteydessä voitaisiin ajatella, että se on hyödyllistä. Ja itse ehkä taipuisin ajattelemaan, että kun tullaan kotihoidon asiakkaaksi, on tapahtunut jotain merkittävää muutosta siinä, että ei enää itsenäisesti selvitä, niin se olisi varmaan ihan hyvä vaihe selvittää asiakkaiden toimintakyvyn heikkenemisen syyt. Sitä on tehty suomalainen tutkimus, jossa ajateltiin, että siitä on selkeästi hyötyä. Ja optimismi on tämän toimintamallin perusedellytys. Täytyy suhtautua myönteisesti siihen, että jaksaa tehdä raja-arviot, käyttää niitä hyväkseen, käyttää sitä aikaa, metsästää sitä onnetonta lääkäriä, joka ei tule tiimipalavereihin, ja käyttää kaikki mahdolliset keinot siihen, että saadaan tehtyä, ja luottaa siihen, että kun tämä metodi on käytössä, niin siitä on jotain hyötyä, ja sitten tehdään niitä asioita, joita potilas itselleen on määrittänyt tai asiakas on määrittänyt itselleen tärkeäksi, ja koitetaan auttaa häntä niiden tavoitteiden saavuttamisessa. Siinä tiivistetysti alkuajatuksia, että mitä tästä CGA-mallista tiedetään ja miksi me ajattelimme, että siitä voisi olla etua näiden potilaiden hoidossa. Ja nyt Marika jatkaa tästä. Joo, ja tosiaan aamulla siinä aloituspuheenvuorossa jo kuulittekin, että ikäneuvohanke meillä oli Pirkanmaalla käynnissä, ja siinä sitten tehtiin ihan sellaista ennen kuulumatonta kuntien välistä yhteistyötä, kun lähdettiin yhteistä neuvonnan ja asiakasohjauksen toimintamallia kehittelemään. Ja tähän liittyen oli se vahva ajatus, että poimitaan niitä hyviä käytänteitä joka kunnasta ja kootaan niitä yhteen ja kehitetään niiden suhteen hyvä malli ja mietitään tosiaan nyt, niin kuin, että tehdään asiat paremmin kuin aiemmin. Ja ihan vahvasti nousi sitten esiin se, että mitä nykyisin Pirkanmaalla, koska tehdään laajempaa geriatrista arviointia ja tiedonkoontia, niin ne ajoittuu ihan liian myöhäiseen ajankohtaan. Eli asiakkuusprosessi on jo aika pitkällä, ihminen on joutunut sairaalaan, toimintakyky on päässyt jo laskemaan, ja vaikka sitten mitä kuntoutusjuttuja tehtäisiin, niin panoksia joudutaan käyttämään ihan hirveästi, mutta ihan hirveästi ei saada enää aikaiseksi. Ja toisaalta sitten tunnistettiin juuri tämä hyvä käytäntö, tämä laaja-alainen geriatrinen arviointi, CGA, ja todettiin, että sitä voisi ehkä hyödyntääkin jo vähän varhaisemmassa vaiheessa, että sitä on tähän saakka tehty paljon nimenomaan sairaaloissa, myös meillä täällä Pirkanmaalla ja Tampereella, mutta että olisiko siitä sitten hyötyä, jos me tehtäisiin jo vähän ennen kuin ihminen joutuu sairaalaan. Että kaikki tiedetään, että sairaalaan joutuminen, niin paitsi että se on kallista, niin asiakkaalle kuin yhteiskunnalle, niin siinä on aina se riski, että tulee jotain lisäongelmia ja se toimintakyky romahtaa. Ja niinpä sitten lähdettiin miettimään, että miten me voitaisiin soveltaa tämä malli kotona tehtäväksi ja vähän varhaisempaan vaiheeseen asiakaspolkua. Ja siinä yhteydessä todettiin myös, että tämä RAI-arviointijärjestelmähän on jo itsessään tämmöinen systemaattinen arviointimenetelmä, että sitähän nimenomaan tässä kannattaisi nyt hyödyntää. Ja samat tavoitteet tässä: parantaa asiakkaiden elämänlaatua, vähentää niitä turhia sairaalajaksoja ja siirtää sitä raskaampiin palveluihin siirtymistä myöhemmäksi. No, tätä lähdettiin sitten mallia pilotoimaan siinä ikäneuvon osana Tampereella viime vuoden maalis-elokuussa. Ja tuossa Sirkka-Liisa Kaistinen, joka on geriatrian vastuualuejohtaja, oli tiiviisti meidän hankeaikana mukana, niin kiteytti tämän hirveän hyvin, että CGA on ennen kaikkea tapa ajatella ja nähdä asiakas fyysisenä, psyykkisenä ja sosiaalisena kokonaisuutena.
Että ei tämä ole niin kuin semmoista mitään kauhean uutta ja ihmeellistä, vaan tämä on ihan oikeasti semmoista hyvää hoitoa, mitä tähän saakkakin on tehty. Mutta se, että se tehdään systemaattisemmin eikä sattumanvaraisesti, että kenellä käy hyvä tuuri ja tehtiin tämä kaikki perusteellisesti ja kenen kohdalla taas sitten ei mennyt ihan näin. Ja niinpä me sitten lähdettiin miettimään, että täytyy kuitenkin löytää ne semmoiset pelisäännöt ja se tapa, toimintamalli, miten kaikki toimisi sitten samalla tavalla. Ja sitä sitten, siinä oli myöskin moniammatillinen porukka, joka tätä lähti miettimään niitä tapoja ja tehtiin sitä toimintamallia, koottiin CGA-käsikirjaan. Siinä erityisesti Päivärinnan Miia oli kirjoittamassa sitä osioa tässä hankeaikana. Sitten järjestettiin siinä koulutuksia pilottihenkilöstölle. Ja vahvana ajatuksena meillä oli se, että hyödynnetään sitä hyvää, mitä me jo tehdään. Hyödynnetään raja-arviointia, hyödynnetään elämänpuuta, niitä asioita, mitä sinne kotihoidon hyvään hoitoon jo tähän mennessäkin kuuluu. Mutta tosiaan nyt mietitään se geriatrien arviointi niin, että se tehdään siellä asiakkaan kotona ja lähiympäristössä. Ja meillä pilottihaikana oli 2 ryhmää, toiset kotihoidon uusia asiakkaita kuntouttavalla arviointijaksolla ja toiset oli sitten vähän varhaisemman vaiheen asiakkaita, jotka oli vasta tukipalveluiden piirissä. Ja tosiaan asiakasmäärähän meillä oli siinä kohtaa hirveän pieni ja myöskin seuranta-aika hirveän lyhyt, koska hanke oli päättymässä, mutta näitä, jotka siinä hankeaikana oli meillä, niin niitä asiakkaita me aika tarkasti seurattiin, että mikä oli tilanne alussa, mikä oli lopussa, mitä heidän omat kokemukset oli, niitä kysyttiin. Ja tämmöisiä tuloksia siinä saatiin. Eli tosiaan nämä päivystyssairaalakäynnit väheni merkittävästi tämän jakson aikana siitä, mitä ne oli sitten edeltävän puolen vuoden aikana. Suurin osa asiakkaista koki, että ne heidän omat jaksolle asettamansa tavoitteet täyttyi joko kokonaan tai osittain, ja niihin löytyi ratkaisu ainakin osittain. Opittiin myöskin se, että asiakkaiden on kyllä itse asiassa hirveän vaikea niitä omia tavoitteita asettaa. Että se on semmoinen asia, jossa he tarvitsevat tukea, ja jossa varmaan meidän henkilöstölläkin on paljon oppimista. Ja luulen, että kaikki te, jotka olette raja-arviointia tehneet, ja nyt siellä on se uusi kysymys asiakkaan tavoitteesta, niin ei se varmasti ihan helppo kohta ole vastata, että voitte sen varmaan allekirjoittaa. Mutta sitten tosiaan yli puolella näistä asiakkaista havaittiin sitten tämmöisiä uusia diagnooseja tai piileviä ongelmia, mistä aiemmin ei ollut tiedetty. Että esimerkiksi muistisairaus, keuhkosyöpä, masennus, yksinäisyys, nivelreuman aktivoituminen, tämmöinen uupumus ja sen kokemus, kaatumisen pelko. Eli tämmöisiä asioita, mihin sitten koitettiin ratkaisuja löytää. No sitten tässä fysioterapeutti suoritti tämän tämmöisen SBBP-testin, mikä kaatumisriskiä ennustaa, niin siinä tulokset parani valtaosalla ihan merkittävästi. Ja se semmoinen käytännön kokemus oli, että kun nämä asiakkaat olivat nyt vähän varhaisemmassa vaiheessa, eikä siellä just ennen asumispalveluihin siirtymistä, niin esimerkiksi näissä testituloksissa saatiin ihan niin kuin merkittävästi enemmän parannuksia tässä lyhyenä aikana. No palvelutarve puolella se pysyi samana, 2 asiakkaalla väheni ja 5 päinvastoin kasvoi. Mutta tämäkin itse asiassa todettiin, että silloinhan me nimenomaan löydettiin ne oikeat asiat, mikä sen ihmisen avuntarve siinä kohtaa on ja päästiin niihin vastaamaan oikea-aikaisesti. Et todennäköisesti siitä sitten taas pitemmässä juoksussa on nimenomaan se hyöty, että sitä apua ei ole liian vähän. Ja yksi tosi merkittävä juttu oli, että yhteistyö parani eri ammattilaisten kesken ja opittiin hyödyntää toistemme ammattitaitoa ja koettiin, että niiden hankalien tilanteiden kanssa ei olla enää niin yksin siellä kotona. No sitten pilotti loppu ja Tampereella tehtiin hieno päätös sitten, että toimintamallia jatketaan ja laajennetaan. Ja tosiaan siinä osu sopivasti samaan aikaan oli lääkäripalveluiden kilpailutus, eli Tampereella on ollut tämmöistä kotihoidon geriatritoimintaa jo aiemmin, mutta nyt se tosiaan kilpailutuksen myötä viime syksynä levitettiin koko kaupunkia koskevaksi. Ja sovittiin sitten siinä yhteydessä, että sitten tämä ikäneuvossa kehitelty moniammatisen geriatrisen arvioinnin toimintatapa otetaan siinä yhteisenä toimintatapana käyttöön. Syksyllä sitten järjestettiin koulutuksia koko henkilöstölle. Ja sitten just vahvasti ajateltiin sitä, että kytketään tämä nyt siihen osaksi uuden kotihoidon asiakkaan sitä kuntouttavaa arviointijaksoa, joka meillä ihan siellä kriteereissäkin on kirjattuna 4-6 viikon jakso.
Eli se on semmoinen hyvä kohta. Ihminen tosiaan jostain syystä tarvii nyt apua, tilanne on muuttunut, niin selvitetään vähän laajemmin, mitä muuta siellä taustalla on. Ja toisaalta sitten tässä kohtaa ne ihmiset ei ole myöskään tottunut vielä siihen, että kiva, kun hoitajat käy joka päivä ja tekee nämä asiat puolesta. Eli siinä kohtaa niitä kuntouttavia toimia on niin kuin paljon helpompi markkinoida ja viedä eteenpäin. Mutta sitten sovittiin, että myöskin semmoiset jo ennestään kotihoidon asiakkaina olleet, jos toimintakyky merkittävästi huononee, niin se on sitten toinen syy ottaa ihminen tämmöiselle CGA-jaksolle ja tarkemmin sitten selvitellä asioita. Ja ihan käytäntöön tämä nyt sitten otettiin siinä vähän liukuvasti eri tiimeissä tuossa vuodenvaihteen kieppeillä. No sitten, mitä CGA:n ulottuvuuksia? Tämä palleru-kuva ei välttämättä sinne ihan kaikille näy, mutta tosiaan tämä on mukailtu Valvanteen Jaakon ja Kaistisen Sirkka-Liisan kuvista ja kuvaa hyvin sitä, mitä kaikkea tässä CGA:ssa huomioidaan. Et totta kai huomioidaan se toimintakyky ja sen rajoitteet, ja miten se nimenomaan siellä ihmisen sen hetkisessä asuin- ja elinympäristössä sitten suhteutuu, miten hän siellä pärjää. Huomioidaan sitten myös se semmoinen psykososiaaliset tekijät, minkälainen se läheisverkosto on, mitä ihmisen omia osallistumisasioita, mitkä hänelle on tärkeitä tai mistä hän on ehkä joutunut luopumaan. Ja mietitään tietenkin myös se taloudellinen tilanne, sehän monella ikäihmisellä myös vaikuttaa siihen. Mutta sitten ennen kaikkea huomioidaan myös ne kaikki sairaudet. Ei vaan yhtä sairautta, vaan tosiaan se kokonaisuus ja mitä ne on ne geriatriset oireyhtymät siellä taustalla. Onko aliravitsemusta, onko inkontinenssia, mikä häiritsee, onko jotakin kipuja, väsymystä, sellaisia oireita, mille ei ole vielä selvyyttä. Katsotaan ne lääkitykset yhteen, ettei siellä ole sellaisia yhteisvaikutuksia tai onko tosiaan kaikkien sairauksien hoito nyt kunnossa. Huomioidaan ne aistivajaukset, näön kuulon ongelmat, kommunikaatio-ongelmat. Ja sitten tosi tärkeänä, ei viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, niin mitä ne omat kyvyt ja voimavarat on. Eli vaikka etsitään niitä ongelmia, niin etsitään myöskin niitä voimavaroja, että mitä on niitä asioita, mitä kannattaisi lähteä tässä vahvistamaan. Ja tämä alkuunsa näyttää tosiaan hirveän monimutkainen ja iso ja laaja juttu, mutta sitten kun rupeatte miettimään, niin raja-arvioinnissahan on jo aika hyvin oikeastaan nämä kaikki osa-alueet huomioitua. Mutta sitten just ajatus, että sitä raita lähdetään sitten tarpeen mukaan syventämään. Että jos siellä vaikka DRS:ssä on nousua, niin voidaan tehdä GDS-testiä ja muuta mielialaa selvittäviä tarkempia testejä. Kognition osalta voidaan tehdä MMSC-testiä, SERADia, selvitellä niitä muistiasioita. Tosiaan niin kuin MNAssa, jos on aliravitsemusriski, niin kiinnitetään niihin ravitsemusasioihin ihan valtavasti huomioon. Eli lähdetään sitten syventämään, mietitään sitä tarvittaessa audit-testiä, että onko siellä sitä alkoholin käyttöä, mikä voi jollakin ikäihmisellä myös olla se taustalla niille yllättäville kaatumisille ja muuta. Eli näitä sitten kootaan yhteen. No, tässä paljon tulikin jo tuossa Laurin esityksessä, eli mitä me sitten käytännössä ajateltiin tämän mallin sisältävän, niin ne on tullut juuri niistä tutkimuksista, että se systemaattisuus, ratkaisukeskeisyys, etsitään niitä piileviä ongelmia, mutta ennen kaikkea se, että se keskiössä on ne ihmisen omat toiveet, tavoitteet ja ne motivaatio, että hän itse niitä asettaa. No sitten tosiaan nämä moniammatilliset palaverit siinä on mukana ja sitten tosiaan tämä kotikuntoutus siinä alussa heti mukana niin kuin, ja vahva ajatus, että sinne kodin ulkopuolelle, jos ihminen vielä kykenisi lähtemään, niin se on yksi semmoinen asia, mikä kannattelee ihan varmasti eteenpäin. Ja sitten vaikka tässä nyt puhutaan geriatrisesta arvioinnista, niin on hirveän tärkeää muistaa myös, että ei jäädä siihen pelkkään arviointiin, vaan ihan yhtä tärkeää on, että me tehdään se suunnitelma, että miten näihin löydettyihin asioihin sitten puututaan, miten näitä ongelmia ratkaistaan, ja myöskin se, että ihan aikataulutetaan ja mietitään, että miten me seurataan, lähteekö nämä asiat korjaantumaan. Ja tosiaan nämä moniammatilliset palaverit, mitkä nähtiin hirveän tärkeiksi, niin niissä meillä on ihan sovittu malli, että on säännöllinen kokoontumisaika, joka on kaikilla ammattilaisilla tiedossa. Se on joko viikoittain tai kahden viikon välein, vähän tiimistä riippuen. Siellä on mukana kotihoidon sairaanhoitaja tai terveydenhoitajat, asiakasohjaaja, lääkäri, kotikuntoutuksen väki.
ja sitten tiimin lähihoitajia sillä lailla tarpeen mukaan, samoin muita ammattilaisia, että silloin kun sen asiakkaan tilanne sitä edellyttää, niin tarvittavat henkilöt tulee mukaan. Ja siinä käydään läpi niitä CGA-jaksolla olevia asiakkaita. Tehdään selkeästi suunnitelmaa, että miten lähdetään liikkeelle, kenen toimesta ensin, ja jaetaan sitä tietoa, että ennen kaikkea kaikki tietää, missä mennään ja mitä on ne seuraavat yhteiset tavoitteet. Raja-arviointi siinä on todettu, että se täytyisi tehdä viimeistään 3. viikon aikana, jotta sitä ehditään hyödyntää tässä jakson aikana. Ja sitten viimeistään sen 4-6 viikon aikana tehdään se yhteenveto, että mitä me on nyt löydetty, miten me meinataan niihin sitten puuttua ja ennen kaikkea, mitä se asiakas itse on valmis, mitä hän näkee niiksi tärkeiksi tavoitteiksi. Että tosiaan meidän ammattilaisina on turha esittää mitään tavoitteita, jos ihminen ei ole niihin itse sitoutunut. Ja sitten tietenkin, eihän kun on tämä kotihoidon kuntouttava arviointijakso, niin toivottavasti me saadaan osa asiakkaista kuntoutumaan niin, että siinä vaiheessa ei tarvitsekaan enää kotihoidon palveluita, vaan sitten ehkä löytyy niistä muista ennaltaehkäisevimmistä puolista asioita. Mutta tosiaan tässä kohtaa sitten joka tapauksessa päivitetään sitä asiakassuunnitelmaa, eli palvelu- ja hoitosuunnitelmaa, lääketieteellistä suunnitelmaa ja kuntoutussuunnitelmaa. Että nämä kaikki sisältyy sitten siihen, mikä mietitään kuntoon. Mutta tämän verran nyt tästä mallista. Sitten mä annan Riikalle, käytännön toteuttajalle, puheenvuoron. No niin, eli päästään RAIn syövereihin ihan käytännössä. Mä oon itse harjoitellut RAIta nämä vuodet, kun se on ollut Tampereen kaupungilla. Ja lähinnä sitten syventynyt nyt avainosaaja- ja erityisasiantuntijakoulutuksella sen syövereihin. Kun RAI tuli meidän työvälineeksi, mun piti heti alkuun sisäistää miksi. Tein alusta asti arviot asiakkaiden kanssa kotona kahvipöydän ääressä. Ja päivitettiin puolivuosittain ne palvelu- ja hoitosuunnitelmat. Mä saavutin sillä sujuvat työpäivät ja tyytyväiset asiakkaat, jotka luotti muhun. Aiempien vuosien kokemus työn järjestelystä antaa myös näkökulmaa hyvin tehnyt RAIn suhteen, kun palvelu- ja hoitosuunnitelma on ajan tasalla, toiminnanohjausjärjestelmä toimii paremmin. Taasen hyvinvointivalmentajana koen, että päivitetyt tiedot lisäävät hoitajien ammatillisuutta ja itsevarmuutta käynneillä. Omahoitajuuden muuttuessa hoitajatiimeihin CGA-tulon myötä vastuun jakautuminen on lisääntynyt, kukaan ei ole enää yksi. Olen pyrkinyt tähän polkuun kokoamaan 10 vuoden kenttätutkimukseni, tuomia omia käytännön toimintatapoja ja huomioita siitä, miten ihan oikeasti voisimme päästä hyvään lopputulokseen hyvin tehdyn RAIn suhteen. Kaiken A ja O on RAIn ulos- ja sisäänkirjaukset. Ne tulee aina olla ajan tasalla, jotta hoitaja voi RAI-arvion tehdä arviointijakson aikana. Kun uusi asiakas tulee, asiakkaan arviointi alkaa siis heti siinä alussa moniammatillisesti. Näin mahdollistetaan oikea apu oikeaan aikaan. Viikoittaisissa hoitajatiimipalvereissa sairaanhoitajat ja terkat kertovat tiimilleen, kenen arviot tulee tehdä, ja ne nimetään eri hoitajien vastuulle. Lisäksi viikoittaisissa palvereissa pystytään päivittämään tietoa, kuinka aloitetut käynnit on sujuneet, mitä ongelmia on tullut. Kun arviointiko asiakkaalla alkaa, Hilkkaan toiminnanohjausjärjestelmään olisi hyvä asiakkaan kohdalle laittaa, että RAI-arvio on tekeillä. Näin muutkin hoitajat osallistuu hyvillä kirjauksilla arvioinnin tekoon. Mielestäni ensimmäisen arvion tekemiseen pitää olla kokemus ja osaaminen. Olen tuonut esille avainosaajien roolia ensimmäisten arvioiden tekoon. Olisi loistavaa, jos kotihoidossa olisi RAI-ihminen, joka tekisi suunnitellusti esimerkiksi uusien asiakkaiden käynnit useamman päivän ajalta. Ja näin ollen ne ensimmäiset arviot päästäisiin tavoiteltuihin arviointijaksoihin. Ja tämän jälkeen hoitajatiimi voisi ottaa vastuun. Mielestäni kukin hoitaja huolehtii itse, että asiakas, kenestä RAIta tekee, on hänen asiakkaanaan mahdollisimman paljon. Vastuuarvion teosta on mielestäni yhtä suuri kuin kotihoidon käynnin tekeminen. Olen koonnut tähän, nämä ovat minun ihan ikiomat omat prosentit näiden vuosien varrelta. Tähän on mahdollisuus. Pelkkä haastattelu ei ole RAI-arviointia, vaan myös havainnointi käynneillä. Tampereen kaupungilla on mahdollistettu
että koko RAI-arvion sekä MNAn pystyy tekemään mobiilirai-sovelluksella kotona. Näin ollen toimistolla tapahtuu vain pieni osuus. Mobiiliraista hieman enemmän. Uusien asiakkaiden kanssa helppo tapa tyssätä RAI-teko heti alkuunsa on kysellä ne arimmat asiat ekana. Senkin vuoksi ensimmäisen arvion tekoon mielestäni tarvitaan kokemusta. Arviossa tulee muun muassa hyvin aikaisessa vaiheessa mieliala- ja käytösasiat esille. Lisäksi vahingosta viisastuneena en kysy miehiltä heti kättelyssä, kuinka virtsaaminen sujuu, onko karkailua. RAI-arvioinnissa mennään hyvin henkilökohtaisille alueille ja kysymysten järjestykseen kannattaa asiakkaasta riippuen kiinnittää huomiota. Lisäksi mobiililaitteet saattavat luoda ennakkoluuloja ja kokemuksen siitä, että hoitajat ei oikeasti kuuntele. Joidenkin asiakkaiden kanssa se hyvä arvio tehdään tulostetun arvion kanssa paperille. Kun arvio on saatu kotona tehtyä, mobiilirai mahdollistaa reaaliajassa käydä mittareita ja käpsejä läpi. Niiden esille tuonti ja kun asiakas ymmärtää, että niihin yritetään vaikuttaa ihan oikeasti, asiakas saa kokemuksen kuulluksi tulemisesta ja osallisuudesta. Tässä kohtaa hoitajan on hyvä myös havahtua siihen, mikä on hoitajan mielestä tärkeää, mikä asiakkaan. Etenkin ensimmäisissä arvioissa, missä CG on mukana, on tärkeää kysyä, kuinka on esimerkiksi fysioterapeutin tai toimintaterapeutin käynnit kokenut. Miten itse näkee, miten toiminnot jatkuisivat ilman heitä, mitä on valmis tekemään ja mihin tarvitsee tukea. Asiakkaan kokemus ja sen hyvä kirjaaminen on mielestäni arvokkain RAIn tuoma asia asiakkaan hoidossa. Väliarviosta. Tampereen kaupungilla on Pegasoksen väliarviossa fraasit valmiina, eli väliarvion pohjasta tulee automaattisesti otsikot, joiden alle hoitaja väliarvion kirjaa. Jotta yhteneväinen kirjaamisen käytäntö saataisiin, ehkäpä jopa valtakunnallisesti, tulisi mielestäni yhä enemmän kiinnittää otsikkofraaseissa huomiota siihen, että ne kulkevat käsi kädessä RAIn aihealueiden kanssa. RAInhan pohjalta väliarvio kirjataan. RAIn aihealueiden aukikirjoitus avaa myös aktivoituneita käpsejä ja hoitaja kiinnittää suurempaa huomiota RAIsta esille nousseisiin asioihin. Hoitokertomus määrittää Tampereen kaupungilla kotihoidon käyntien sisällön. Olisi hyvin tärkeää päivittää sinne RAIssa asiakkaan asettamat tavoitteet, huomioitavat aktivoituneet käpsit, muuttuneet mittaritulokset. Tällä tavoin hoitajan tekemä työ RAIn eteen tulee muidenkin hoitajien tietoon. Tästä päästään jälleen tiedon K-ulkuun, jos en muuten niin kirjoitusvirheellä varmaan havahdutan. Se ei näy täällä nyt, mutta tuolla meillä näki tuossa kirjoitusvirhe, mutta mä ajattelin, että havahdutetaan sillä sitten ihmiset tiedonkulun tärkeyteen. Kun hoitaja on saanut arviot ja päivitykset valmiiksi, siitä tulee aina informoida asiakkaan palveluista vastaavia ihmisiä. Näin kaikki ovat tietoisia siitä, missä mennään ja milloin voidaan kyseessä olevan asiakkaan asiaan palata esimerkiksi CGA-palaverissa. Loistavinta olisi, jos lähihoitajat pääsisivät mukaan CGA-palvereihin. Jos näin ei onnistu, niin tärkeää on, että sairaanhoitaja Terkka vie hoitajan tekemän arvion tiedot sinne. Hoitajista kentällä saattaa tuntua siltä, etteivät he ole osa moniammatillista yhteistyötä. Kuitenkin hyvin tehty RAI-väliarvio riittävät. Hoitajat voivat tämän jälkeen keskittyä perustyöhön hyvällä omalla tunnolla. Asiakkaiden ja omaisten tulisi tietää, mitä arviointijaksolla on havaittu ja miten jatketaan. Asiakas kun ei aina hahmota, kuka on kukin toimija ja mikä on aloitetun palvelu- ja hoitosuunnitelman mukaista hoitoa alkuviikkojen tehohoidon jäljiltä. RAI-polun ytimeen. Lopuksi kerron esimerkin, joka on ihan oikea tapaus, joka on toivottavasti matkalla tuonne RAI-polun lopputulemaan. Meille tuli yli 60 vuotta naimisissa ollut pariskunta asiakkaaksi, ikää kummallakin 90 vuotta. Tein RAI-arviot kummallekin arviointijakson aikana. Fysioterapeutti teki miehelle henkilökohtaiset ohjeet kotijumppaan ja kuntosalille, jotta omalla ajalla olisi mielekästä ja kuntouttavaa toimintaa entiselle urheilijalle.
Muistisairaala vaimolla alkoi päiväkeskus ja pian lisättiin perhehoito. Päiväkeskus ei soveltunut, koska rouvalla oli tapana touhuta yöt ja kuljetukseen hyppääminen aamulla oli tuskaa kaikille osapuolille. Nyt päiväkeskus on muutettu 3 kertaa viikossa perhehoitoon. Perhehoito tukee kodinomaisuudella rouvan mielekästä päivää ja soveltuu joustavuudellaan juuri hänelle. Miehen jaksamista on pyritty tukemaan kaikin keinoin. On lisätty käyntejä, on vähennetty käyntejä, on annettu lahjaksoja. On tehty kaikki heidän toiveiden mukaan. Nyt tilanne on se, että kun kotihoito on seurannut miehen kuntoilun etenemistä, liikkumista, sitä ei enää ole. Miehen mieliala ja voimavarat on laskeneet ilmeisesti vuosien vaimon hoitamisesta ja muistisairauden etenemisestä. Mies kertoo palautuvansa, eli istuvansa liikkumatta 3 kertaa viikko, ne tunnit, kun vaimo on poissa. Alkoholin käyttö on lisääntynyt. Rai-arvion tehneenä otin esille jo arviossa puheeksi tulleet tulevaisuuden suunnitelmat. Muun muassa siitä, että vaimolle olisi mahdollista hakea ympärivuorokautista paikkaa heidän asuintalostaan. Asuisivat ainakin lähekkäin. Mies totesi, että ilmoittaa ajoissa, ehkä päivää ennen, kun kamelin selkä katkeaa. Vein tilanteen tiedoksi terveydenhoitajalle, ettei suunnitelmat ole toteutuneet ja nyt tarvitsisi pian toimia, jottei kummankin näistä elämänlaatu huonone. Edessä näyttäisi olevan rajarvio, vointi ja olosuhteet muuttuneet oleellisesti ja jälleen uudet suunnitelmat. Vaikka lopputulos on nyt heikko, niin uskon kuitenkin siihen, että CGA:n ja muutenkin hoitajatiimin tuella päästään ehkä vielä tuohon hyvään mieleen ja toimintakykyyn. Lopuksi korostan, että tämä polku on oma koontini vuosien kokemuksista ja uusista ohjeista, kuinka toimia. Näin minä olen tehnyt omalle työlleni merkityksellisyyden. Minä en sano, että Tampereen kaupungilla toimitaan juuri näin, tai että tämä toimii loistavasti meillä. Paremminkin niin, että tähän olisi hyvä pyrkiä. Hoitajien tulisi ymmärtää oman työnsä todella suuri merkitys, arvostaa asiakkaita, ennen kaikkea itseään ja omaa ammattitaitoa, koska tänä päivänä CGA tukee tätä. Joo, ja tosiaan matkalla olemme, eli matka on alussa ja varmasti vielä tässä opetellaan juuri, että miten me yhdessä toimitaan, että saadaan kaikki toimimaan näin hienosti, kun suunnitelmat on. Mutta nyt just se ajatus on, että kun me tosiaan tehdään tätä CGA:ta, saadaan se kattava tieto, tehdään oikea-aikaisesti moniammatillista yhteistyötä, niin sitä kautta me voitaisiin antaa ikäihmisille mahdollisuus elää laadukkaammin ja omatoimisempana kotona. Tosiaan se, että palvelut saataisiin asiakaslähtöisesti ja yksilöllisesti, toki myös tasapuolisesti ja kustannustehokkaasti, niin sehän se olisi se meidän kaikkien tavoite. Kun nämä asiat, niihin tartutaan, ne hoidetaan kotona niin pitkälle kuin se on mahdollista, niin saadaan estettyä ne turhat sairaalajaksot ja päivystyskäynnit. Totta kai on edelleen niitä tilanteita, jolloin sairaalahoitoa tarvitaan. Et missään nimessä sitä ei ole tarkoitus niin kuin nollaan saada, mutta juuri se, että se ihminen saisi avun oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Ja sitten tämä moniammatisen geriatrisen arvioinnin kirjaukset ja sekin, että se tehtäisiin samalla tavalla systemaattisesti, niin silloin ne myös varmistaisi sen suunnitelmien jatkumon. Muissakin hoitopaikoissa tiedetään. Eli ne sitten niin kuin tällä hetkellä meillä on Tampereen kaupungilla Pegasus, mutta esimerkiksi Pirkanmaan sairaanhoitopiirillä on Uranus, mutta että kantapalvelun kautta ne sitten siirtyy ne tiedot ja voidaan jatkaa sitä hoitopaikasta riippumatta. No tosiaan tavoitteena on siirtää niitä raskaampiin palveluihin siirtymistä yhä myöhäisempään ajankohtaan. Ja sitten taas henkilöstön näkökulmasta, niin tosiaan se työhyvinvoinnin parantaminen on semmoinen yksi tavoite. Mutta tosiaan matka on alussa, vielä tarvitaan pidempiaikaista seurantaa ja malliakin totta kai koko ajan kehitetään ja opetellaan käyttämään. Mutta hirveän lupaavia ja innostavia on tähän astiset kokemukset.
Ja miten me sitten on ajateltu tätä seurattavan, niin me ollaan sinne RAIn laatumoduuliin perustettu tämmöiset CGA-ryhmät. Eli sinne, siinä vaiheessa kun asiakas otetaan CGA-jaksolle, niin hänet lisätään myös siellä RAIn laatumoduulissa tähän CGA-ryhmään. Ja nyt alkuvuoden aikana sinne on 152 asiakasta Tampereen kaupungissa sitten lisätty. Ja tätä kautta me sitten myöhemmin pystytään seuraamaan, että mitä näille asiakkaille ihan oikeasti kuuluu. Ja tämmöistä suunnitelmaa meillä siihen on tehty. Eli tosiaan siellä on se ryhmä, jossa ne uudet kotihoidon asiakkaat on otettu tähän CGA-jaksoon nyt vuonna 2019. Sitten meillä on siellä verrokkiryhmä, jotka on niitä vuonna 2018 aloitettuja uusia kotihoidon asiakkaita, että mitä heille kuuluu sitten vuosi myöhemmin siitä omastaan. Ja sitten on näitä vanhoja asiakkaita, jotka on ennestään ollut kotihoidon asiakkaina, mutta jotka on odotettu CGA-ryhmään, niin se on sitten kolmas ryhmä. Ja kyllä meillä on ajatuksena seurata sitä peittävyyttä, että monelle kuin ihmiselle tämä CGA-arviointi on tehty. Seurataan niitä RAI-mittareita, CPS, IADL, ADL, CESSiä, MAPLEä. Että mitä ne on ne ensimmäiset arvioinnin tulokset ollut, mitä ne on ne 6 kuukauden ja 12 kuukauden seuranta-arvioinneissa. Sitten RAIn ulkopuolelta on ajatus, että seurataan näitä sairaala- ja päivystyskäyntien määrää. Eli ihan paljonko on hoitovuorokausia ja mitä on käyntejä akutassa. Ja sitten tietysti sitä, että kuinka monta prosenttia sitten asiakkaista siirtyy seuraavaan asumispalveluportaalle. Tai sitten kokonaan joko pois palveluista tai kuolee. Eli tämmöisiä seurantoja me olemme suunnitelleet tämän tiimoilta. Mutta oikeastaan tässä meidän esityksemme. Kiitos tässä vaiheessa ja sitten voidaan vastailla vähän kysymyksiin. Okei, kiitoksia. Mä esitän seuraavan haasteen sitten, kun tässä alkaa olla innostavia kokemuksia CGA:sta ja tästä lähestymistavasta, joka ei ole pelkästään lääketieteellinen, vaan moniammatillinen. Ja osa näistä teidän kertomista odotuksista on sellaisia, että tämän järjestelyn tuella onnistutaan tunnistamaan näissä geriatrisissa moniongelmaisissa ihmisissä sellaisia asioita, jotka kun se laitetaan kuntoon, niin se lääketieteellisesti pysyy paremmassa kunnossa. Ei tule enää lääketieteellisiä kriisejä niin paljon. Ja osa on sellaisia, että löytyy jotakin sellaista siinä lähiympäristössä ja tuessa, vaikkapa perheen tarvitsemassa tuessa, joka parantaa heidän kykyään viettää hyvää elämää ja olla hyvällä mielellä siellä kotona. Ja osa sitten on hoitoon ja kuntoutumiseen liittyviä odotuksia. Mikä näistä on ikään kuin lääketieteellinen vai hoidollis-kuntoutuksellinen vai perheen ja ihmisen omaan elämään, arkeen ja ympäristöön liittyvät arkielämän ratkaisut on teistä se, jossa tässä on kaikkein innostavimpia tuloksia. Tietysti mikä tahansa on innostavaa, jos se on positiivista. Et niin kuin sanoin tuossa, niin positiivisuus on tämän mallin elinehto. Riikka toi hyvin kyllä niitä asioita tässä ilmi joita itsekin ajattelen, mutta en osaa kyllä sanoa, mikä on innostavin. Minusta se kokonaisuus on innostavin. Ehkä mä myös itse sanoisin nimenomaan tämän kokonaisuuden kannalta, koska nämähän on asioita, joita on tehty jo tähän saakkakin. Ja itse asiassa näitä on niin kuin nimenomaan tähän malliin kerätty semmoisia hyviä kokemuksia eri tiimeistä ja vähän eri kunnistakin. Ja juuri semmoisia, että tämä on toiminut hyvin ja tämä on koettu hienoksi ja tällä on saatu niin kuin hyviä vaikutuksia. Ja just se, että nyt ei niin, että joka porukka keksii sen pyörän uudestaan siellä omassa tiimissä ja se on vähän
vähän erilainen malli joka puolella, vaan just se, että saataisiin nämä ympättyä nyt yhteen ja sitä kautta tuotua se kaikkien osaaminen ja ammattitaito siihen mukaan, niin se siinä on varmasti ollut ehkä hienointa. Musta tuntuu siltä, että me tehtiin alussa kotihoidossa hirveän yksin töitä, että meillä oli sairaanhoitaja ja esimies samassa. Ja sitten niin kuin kaikki tehtiin jotenkin niin kuin yksin ja menit silleen, että no herra haltuun, kun laitoit oven kiinni. Mutta nyt tuntuu siltä, että ei ihan oikeasti olla yksin ja jotakin muutakin kiinnostaa, mitä me tehdään. Musta tuntuu, että ekaa kertaa ihan oikeasti niitä meidän raita luetaankin. Että niitä on vaan tehty, mutta ketään ei kiinnosta. Mun tytär sanoi hyvin, kun se kuunteli mun höpöttelyä kotona, että luuleksä äiti, se on teiniässä siis, luuleksä äiti, että sun oikeasti jotain kiinnostaa? Tai luuleksä, että joku oikeasti kuuntelee? Niin mä olen, että niin, toi on tämän koko jutun pointti. Niin asiakkaan, meidän hoitajien, ihan kaiken kannalta. Tää teiniltä tullut, että luuleksä, että jotain kiinnostaa? Meillä ei ole nyt ollut mukana semmoista punaviherkeltaista kuvaa, missä näitä pilottipotilaat on arvioinut siitä, että miltä se tapahtuma heidän mielestään on tuntunut ja onko, minkälaiset ne tulokset on ollut. Ja se oli kauniin vihreä kyllä se kuva, että se oli innostavaa, että siellä oltiin saavutettu tuloksia. Se mikä tässä mallissa ehkä on hyvä nimenomaan se, että kun yleensä kun kysyy, että kuinka moni teistä tekee raitaa ja salillinen viittaa ja sitten kun kysyy sitä, että kuinka moni on sitä mieltä, että sitä raita hyväksi käytetään, niin 2 viittaa. Niin nyt me on saatu prosentti huikeasti nousemaan jo näissä koulutuksissa. Ja kun RAI vaatii merkittävän voimavaran, niin on aivan hullua tehdä sitä, jos sitä ei hyötykäytetä. Ja ihan niin kuin Riikka toi tässä esille, niin nyt kentältäkin kuuluu se ääni, että raita on, joku on kiinnostunut siitä. Ja kyllä tässä varmaan organisatorisesti on sillä tapaa haasteita vielä, että kuinka me saadaan kaikki siihen hoitoon osallistuvat, osallistettua tasa-arvoisesti tähän. Että nimenomaan lähihoitajat helposti jää sitten tästä ulkopuolelle ja nämä kirjainyhdistelmät jotenkin ulkoistaa ihmisen pois siitä ja ajatellaan, että tämä on jotain kummallista, kun tähän on vaan kootaan sitä, mitä on jo aikaisemmin tehty. Ja sitten ehkä se täytyy mainita myös, mikä nousi ihan vahvasti esiin, että asiakkailta ja omaisilta on tullut hirveän hyvää palautetta, että vitsit, että näin hienoa työtä tehdään täällä kotihoidossa. Että ollaan saatu tosi hyvää hoitoa ja tähän on tosiaan paneuduttu. Että se on tietenkin semmoinen palaute, joka on tosi merkittävä. Okei, onko yleisössä vielä kysymyksiä tai kommentteja? Onko viesti seinässä jotain, mitä voisi vielä nostaa? Tehty työ tulee näkyväksi, niin sehän on se juttu myös. Ja tuottaa sitä tulosta siellä. Varmaan tämä yhteinen ymmärrys on yksi tärkeä asia tuossa RAI-työskentelyssä, että ollaan niin kuin, ymmärretään samalla tavalla niin se on, ja saadaan yhteisiä käsitteitä ja yhteistä arviointia. Plus, että se pitää myös sille asiakkaan kielelle kääntää, että mitä tässä ollaan tekemässä. Kyllä, ja haastetta on tietysti ollut myös siinä, että kaikki ammattiryhmät ymmärtää RAIN ja myös, että se ei tarvitse kuin sen yhden surffaajan sinne, joka sanoo, että tämä on ihan mänttiä, ei tästä ole mitään hyötyä, niin sitten se homma ei oikein etene, että kaikkien täytyy sitoutua, kaikkien ammattiryhmien sen käyttöön. Niin, ja meillä on tässä 2 RAI-erityisasiantuntijaa valmennettavaa tässä puheenvuorossakin jo mukana, että tekevät tätä tärkeää perustyötä siellä sitten arjessa. Okei, meillä on tässä 5 minuuttia olisi aikaa vielä, mutta tuntuuko siltä, että kahvihammasta jo kolottaa?
puoli tuntia olisi sitten kahviaikaa ja puolelta palataan takaisin ja kiitokset monet.